Hei, No hei. kerro itsestäsi, kuka olet ja missä tehtävässä toimit? Mä olen Heli Pironetti ja mä olen Iisalmen kaupungin elinvoimapalvelussa yritysasiantuntijana ja mä vastaan meillä MicroGrow-hankkeesta. No mikä tämä MicroGrow-hanke on? MicroGrow-hankkeen juuret juontavat vuoteen 2015 Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituuttiin ja heidän tekemään tutkimus- ja kehitystyöhön mikroyrityksistä. Tässä toiminnan pohjalla ja taustalla on säännöllisesti pidettävät yritysryhmäillat, jonne mukana olevat yrittäjät kokoontuvat. Ja aina on illan isäntä tai emäntä, joka suunnittelee illan toteutuksen, pitää yritysesittelyn ja vetää muutoinkin illan. Millä alueella verkosto toimii? MicroEntre toimii Keski-Pohjanmaalla, Pohjois-Pohjanmaalla, Etelä-Savossa, Pohjois-Savossa ja Lapissa. Yhteensä tässä on mukana noin 300 yritystä. Ja täällä meidän alueella se toimii nimellä MicroGrow-hanke. Ja meillä on mukana täällä 25 aktiivista yritystä. Kenelle tämä on tarkoitettu? Tämä on tarkoitettu kasvuhakuisille mikroyrityksille, eli pienille yrityksille, joissa on alle 10 henkilöä töissä. Onko naisyrittäjille omaa MicroGrow-verkostoa? Ei ole ihan omaa verkostoa naisyrittäjille. Meidän alueella on tosi vahvat naisyrittäjää yhdistykset, niin he tekevät sitä kautta yhteistyötä, mutta täällä on sekä mies- että naisyrittäjiä. Okay. No, jos olisi tilanne, että olisi tarvetta tämmöiselle omalle naisverkostolle, niin mitä luulet, voisiko se olla mahdollista? Siis ilman muuta. Ja varmaan tämä olisi niin kuin tosi hyvä tapa myöskin niin kuin lähteä sitä alueellista naisyrittäjien yhteistyötä rakentamaan ja vahvistamaan. Kerro esimerkkejä, mitä verkostossa on tehty ja miten? MicroGrow-toiminnan ydin ovat nämä ydinryhmäillat ja siellä on käsitelty mikroyrittäjän toimintaa, kehittämistä hyvin monipuolisesti. Ollaan puhuttu markkinoinnista, somesta, myynnistä, erilaisista rahoitusmahdollisuuksista, tarinallistamisesta. Hyvin paljon se, mikä on ajankohtaista, koronasta ja visioinnista on puhuttu, megatrendeistä, pärjäämisestä, selviämisestä on puhuttu. Eli tämä on tämä ydin. Sitten toinen osa on se, että tässä on järjestetty myös tämmöisiä kansallisia MicroMats-tapaamisia kaikille 300 mukana olevalle yrittäjälle. Ja meidän alueella ja myöskin muualla niin näistä illoista niin on sitten tullut vahvoja verkostoja ja yrittäjät ovat lähteneet rakentamaan omia yritysryhmä- ja kehittämishankkeita. Vau. Wow. Minkälaisia tarpeita verkostosta on noussut? Hankkeen aikana on tehty yritysryhmähankkeita. Siellä on muun muassa ollut tämmöisen videoeditointi, videokuvaamiseen rakennettu hanke. Sitten siellä on ollut yritysten tunnettuvuutta ja näkyvyyttä lisäävä hanke. Nämä ovat olleet erittäin tärkeitä ja niissä on ollut hyvin osallistujia. Ja toisena ehkä tällä hetkellä niin korostuu se, että yrittäjät haluaisivat käydä enemmän ehkä tutustumassa lähialueen yrityksiin, messuihin, koulutuksiin ja ehkä myöskin jonkin tyyppisiin isompiin tapahtumiin. Voisiko vastaavanlaista verkostoa rakentaa kansainvälisesti? Kyllä voisi rakentaa ja erityisesti netin kautta. Totta kai silloin tarvitaan kielitaitoa, tarvitaan hyvä vetäjä, tarvitaan selkeät säännöt ja sitoutuneet osallistujat. On kuultu paljon hyvistä tapahtumista ja mitä verkossa on tähän mennessä tehty. Voitko vielä kertoa, mitä hyötyä tästä verkostosta on? Ehkä se suurin hyöty kiteytyy siihen, että osallistujat saavat ideoita, uusia ajatuksia, työvälineitä omaan liiketoimintansa ja itsensä kehittämiseen. He pystyvät sparraamaan, peilaamaan omia ajatuksia muiden kokeneiden yrittäjien kanssa. Tämä on varmaan se yksi tärkeimmistä hyödyistä. Sitten he saavat sieltä asiakkaita, yhteistyökumppaneita, laajentavat kokonaisvaltaisesti omaa verkostoaan niin sillä alueella kuin sitten myöskin niin kuin kansallisella tasolla ja ehkä myöskin kansainvälisesti jatkossa. Ja sitten myöskin se, että he pääsevät vaikuttamaan siihen, että minkä tyyppistä kehitystoimintaa mikroyrittäjille tällä alueella järjestetään. Ja tämä on tosi edullinen. Tämä hinta on 100 € vuodessa. No nyt jos kuulijalle, katselijalle heräsi kysymys, että miten tähän pääsee mukaan, niin mitä sanot? Minun voi ottaa yhteyttä täällä Ylä-Savon alueella. Siitä se homma lähtee käyntiin ja sitten jos jostakin muualta päin on tulossa tähän mukaan, niin sitten yhteys
tänne Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituuttiin. Kiitos. Kiitos.